uutisiin. Minä olen Anni Hiekkalahti ja hän on Merikki Salokoski. Hyvää iltaa. Tänään meillä päivän uutisissa on koulujen arvosanojen lasku. Tämä on erittäin huolestuttavaa. Nykyään nuoret eivät panosta tarpeeksi koulunkäyntiin, joten arvosanat ovat laskeneet huimasti edellisvuosista. Nykyään oppilaat eivät enää tee läksyjään, mikä on erittäin huolestuttavaa. Oppilaiden pitäisi hiukan panostaa enemmän koulunkäyntiin, jotta he saisivat arvosanansa takaisin samalle tasolle, josta ne olivat ennen. Mutta nyt kysymys kuuluu, onko opettajissa kuitenkin myös vikaa? Onko Suomen koululaitos palkannut huonoja opettajia tehtäväänsä? Olemme saaneet juuri kuulolle erään asiantuntijan, joka on haastatellut opettajia. Hyvää iltaa! Minä olen Marko Tahmatassu ja olen täällä haastattelemassa Helsingin Rudolf Steiner-koulun keittäjää. Mun henkilökunta ei suostunut tähän haastatteluun, joten saimme... Sano nimesi. Martta Alakallio. Hän lupasi vastata muutamiin kysymyksiinne tästä vakavasta tilanteesta, mikä nyt on päällä kouluarvosanojen kanssa. No niin, Martta, luuletko, että koulun ruoka vaikuttaa asiaan? No miehän on tehnyt kaiken siitä ruokaa etsiessä, kun kyllä ne syövät sitä, mutta usein kyllä heittävät pois sitä. En minä usko, että se kyllä siitä johtuu. Eli siis oppilaat eivät syö? Kyllä osa. Mutta voisiko se arvosanojen lasku johtua siitä, että he eivät saa tarpeeksi ravintoa? No en minä nyt itse arvosanasta ole mitään puhunut. Ei vaan syö. Selvä. Onko sinun mielestäsi opettajakunta asiallinen? No kyllähän ne minulla on ihan ystävällisiä, mutta ne ahmii sitä ruokaa sillä, että lapsille ei meidän sitten melkein yhteen. Minä mietin, että onko se paistinpannu niinku liian pieni siihen, kun pitää tehdä jotain elettyä tai niin. Eli siis opettajat syövät lasten ruuat? No siltä se välillä näyttää. Eli opettajat saattavat olla syynä siihen, että oppilaat eivät saa tarpeeksi ravintoa aivoilleen koulupäivän aikana. Onko sinun mielestäsi ravinto tärkeä opiskelun kannalta? En minä koskaan itse ole opiskellut, mutta kyllä se luulisi, että on. Minkälaista ruokaa valmistat lapsille? Joskus sitä limpisoppaa ja sitten välillä sitten vähän antaa jotain lettuja, mutta en minä niitä usein, koska me vehnäjä maksaa niin paljon. Mikä on koulun budjetti tähän ruokailuun? No sen verran, kun minä saa palkkaa. Se on siinä 100 € paikkeilla koko koulun. Vuodessa vai viikossa vai päivässä vai kuukaudessa? 2 vuodessa. Selvä. Minusta tämä vaikuttaa erittäin huolestuttavalta. Ei se oo. Selvä. Kiitoksia ajassanne ja vastauksista. Teistä oli erittäin suuri apu. No. Takaisin studioon. Kiitos Marko. Nyt jatkamme toisiin aiheisiin. Joululaulut ovat yleistyneet Suomessa. Nyt joka toinen kirkko laulavat joululauluja jo marraskuussa. Meillä on Eevi-pappi kertomassa Kansalan koulun kirkolta, mitä tämä tarkoittaa. Kirkkojen suosio on ollut laskussa, joten olemme siirtyneet tällaiseen käytäntöön saadaksemme lisää väkeä joulukirkkoihin. Sen lisäksi joululaulut näin marraskuun pimeässä, kun ei ole satanut vielä lunta, piristävät ihmisten mieltä. Kiitos Leevi Kansalan koulun kirkolta. Ehkä joulupukki tulee tänä vuonna tavallista aikaisemmin. Merkki jatkaa nyt toisilla aiheilla. Juuri saamamme tiedon mukaan Huopalahden asemalla oleskelee sokea mummo. Mummo on helposti tunnistettavissa pitkistä mustista hiuksistaan ja pyöreistä aurinkolaseistaan. Mummo on ollut Huopalahden asemalla jo ainakin kuukauden. Oletettavasti vielä pidempään. Hän elää kaiken saaston keskellä, joten me pyrimme nyt auttamaan häntä. Useammatkin puolueet ovat yrittäneet saada apua kyseiselle mummolle. Meillä on reporteri paikan päällä. Hei, täällä Sara Niinistö Huopalahden asemalla. Olen tullut paikan päälle raportoimaan sokeasta mummosta, jonka on nähty asuvan täällä jo kuukausien ajan. Miltä tuntuu asua täällä ulkona, nyt kun ilmatkin alkavat jo kylmetä? Kylmältä.
Etkö sitten kaipaa lämmintä kotia tai paikkaa, johon voisit mennä? En, koska en tiedä, mitä se on. Entä miten olet selvinnyt täällä näin pitkään? Istumaan. Eivätkö nuo ohikulkevat junat aiheuta mitään häiriötä? Eivätkö ne häiritse sinua? Olen kuuro. Hyvä on. Mitä sanoisit, jos yrittäisimme auttaa sinua, lahjoittaisimme sinulle ruokaa tai paikan, jossa nukkua turvallisesti? Säväkin on turvallista, mutta jos antaisitte minulle patterin. Kunnioitamme tämän sokean mummon toiveita. Olemme tänne tulossa lahjoittamaan hänelle patterin. Kiitos. Takaisin studioon. Kiitoksia, Sara. Ja sitten säähän. Tämän viikon sään meille kertoo Pekka Salolahti. No niin, kiitoksia. Nyt teille tulee päivän sää. Lämpötila on tänään siinä 35 asteessa miinuksen puolella. Eli hiukan alkaa olla viileämpää nyt täällä Suomen maassa. Tummia pilviä saattaa olla näkyvissä ja ukkosta. Rankkaa lumisadetta ja erittäin kylmiä öitä varsinkin. Ukkonen on erittäin kovaa ja matala paine nousee täältä Virosta kohti pohjoista. Kiitoksia. No niin siis. Käy. Ja hän jatkaa. Kyllä. Tänään on... Käy. Käy. Joo, niin siis käy. Aha, Marko oli ääni. Käy. Kiitos Marko. Käy. Kiitos Marko. Sitten jatkamme seuraavaan aiheeseen. Jouluviristä. Eikä. Tyyppisiä suklaat. Käy. Kiitos Marko. Nyt jatkamme toisiin aiheisiin. Totta Iris! Eikä selkeästikään tiedä, mitä pitäisi tehdä. Hän oleskelee usein tyhjien pizzalaatikoiden vieressä, koska voimme olettaa, että hän on itse syönyt niistä osan. Nyt meillä on reporteri menossa. Voisitko ensimmäiseksi kertoa meille, mikä on nimesi? Roska. Hei tarkemmin. Onko sinulla hajuakaan, kuinka paljon... onko sinun mielessäsi opettaja... Onko sinun mielessäsi opettajakunta ammattilainen? Onko sinun mielessäsi opettajakunta saattanut... Tämä on rivukysymys. Muista Tukkimon lumikin ruususen varmaan, ja punahilkan ja sudenkin harmaan. Mutta porotää sulta usein unhohon jää. Petteri Punakuono oli poro nimeltään, ollut ei loiste huono, Petteri menenämpään. Haukkuivat toiset illoin, majakaksi pilkaten, tuosta vain saikin silloin joulu
joulupukki aatteen. Aattoilta pitkä on, taival valoton.